Moro moro! Meillä on tänään erityisen mukava vieras, Teemu Mäntysaari. Ja Teemua päästiin haastattelemaan tässä hänen kiireiden keskellä ja tämä on erittäin hyvä hetki siihen, koska sun elämässä on tapahtunut ihan hirveästi tässä vähän aikana. Tämä itse asiassa musta tuntuu, että tämä on sellainen haastattelu, missä mä oon hiljaa, mä vaan nyökyttelen. Mä annan sun kertoa. Ja sitten tässä on vielä semmoinen asia, että Teemu sai eilen just uuden kustomoidun kitaran. Me käydään sekin läpi yksityiskohtineen. Siinä on tehty aika paljon kaikkea mielenkiintoista. Mutta aletaanko purkaa tätä hommaa nyt aluksi siitä, että mitä sulle kuuluu? Kiitos, hyvää kuuluu ja kiva, että sain kutsun tänne käymään teidän luona. Mielellään otetaan aina meidän artisteja käymään. Mä tiedän, kiirettä on sulla etenkin tällä hetkellä. Kaikenlaista häsmäkkää tässä voisi sanoa, että on ollut viime aikoina. Ja viime kerralla, kun mä oon nähnyt sut, niin Wintersunilla oli kans aika hiljasta. Siellä ei oikein niin vielä tapahtunut mitään. Ja nyt on ilmoitus tullut, että Time 2 on tulos. Ja sä et soittanut silloin Megadethissa kitaraa. Mä en tiedä, jos sä purat itse tätä sumaa. Mä en oikein tiedä, mistä lähtee. No paljonhan tässä on tapahtunut niin viimeisten vuosien aikana. Hienoa, että Jari on saanut nyt levyä valmiiksi, jota ollaan pitkään odotettu tässä. Ja tavallaan kaikki oli yllättyneitä ja ylpeitä hänestä, että hän vihdoin tämän pitkän projektin sai valmiiksi. Joo. Ja sitten toki tämä niin kuin Megadeth tuli tähän samaan syssyyn vähän niin kuin takavasemmalta ja toki niin kuin ihan mahtava homma itselle, että päässyt siihen mukaan. Tosi hienoa ollut nyt yksi rundi takana ja pesti on niin kuin vakinaistettu ja nyt jatketaan. Eli sä olet vakinainen jäsen bändissä, joo. Mä olin vain niin liekeissä silloin, kun mä kuulin siitä ensimmäisestä stintistä, että Kiko jää pois, sä meet sinne. Ja mä muistan, kun mä odottelin YouTubessa, mä tiesin koskaan eka keikka. Ja mä odottelin YouTubessa, että joku lataa sinne materiaalia. Koko aika update, yritin katsoa sitä. Kerro vähän siitä koko kuviosta, ainakin se mitä voi kertoa. Joo, no siis Kiko otti yhteyttä ja kertoi vähän sitä tilanteesta, että tarvitsisi mahdollisesti tuuraa ja kaikki oli vielä niin kuin vähän auki, että tarvitseeko oikeasti vai mikä on meininki. Mä vielä leikkaan väliin, ootteko te Kikon kanssa entuudestaan, niin tunnetteko? Ei tunnettu, että jotain yhteisiä tuttuja, toki niin kuin Ibanetsin kautta ja tälleen, mutta ei tunnettu henkilökohtaisesti aikaisemmin. Okay. Tiedettiin varmasti niin kuin toisemme soittajina, mutta ei henkkoht. Niin Kikohan, katsojille tiedät, että Kikohan asuu myös Suomessa ja me ollaan kanssa autettu häntä niin kuin erinäisissä kitara-asioissa. Joo, mä luulin, että tunnette toisen. Ei. Mutta hän otti yhteyttä ja kyseli, että olisinko mä mahdollisesti käytettävissä syksyn rundilla ja kyllä siihen oli melko helppo vastata, että jos tarvitsee, niin tuun mielelläni auttamaan. Sitten siitä rupesin aika nopeasti ottaa biisejä haltuun ja hän antoi vähän niin kuin ideoita, että miten vois treenata biisejä ja kertoi vähän, että mikä Megadethissa on meininki ylipäätänsä. Eli te olitte enemmänkin yhteydessä sitten? No siinä alussa se oli jo Kikon kautta ja sitten sit mä otin biisejä haltuun, lähetin vähän niin kuin koesoittovideoita sinne ja sitten managementille ja Davelle sinne ja sitten sieltä tuli hetken päästä puhelu Daveltä. Sitten puhuttiin hänen kanssa, niin kuin, että hän kertoi vähän enemmän tilanteesta ja halusi tietty niin kuin kuulla, että minkälainen tyyppi mä oon. Joo. Se on kuitenkin kiertoilla aika olennaista, se, että tulee kemiat toimii. Kyllä siinä pitää tulla, niin kuin, ihmissuhdetaidot on ehkä niin kuin yhtä tärkeät kuin soittotaidot. Joo. Miten tuommoiseen valmistaudutaan? Kun sait niin kuin ilmoituksen, niin treenasit sä, mitä sä teit siinä? Niin kuin? Kyllä se oli aika nopeasti, että vaan biisejä haltuun mahdollisimman nopeasti ja ensin ehkä niin kuin silleen vähän suurpiirteisemmin, mutta sitten aika paljon mä niin kuin tottunut korvalla tekemään, tehnyt opetuksia, niin tottunut siihen, että niin kuin käyttää korvaa ja monesti aika niin kuin yksityiskohtaisesti tykkää tutkia niitä juttuja, niin se sitten osoittautui myös oikeaksi jutuksi tähän, että Dave tykkäsi siitä, että on niin kuin soolot blokattu silleen aika lailla. Niin kuin just eikä melkein. Niin. Joo. Ja hän ei meinannut aluksi uskoa, että mä en ole soittanut niitä biisejä aikaisemmin, kun sieltä tuli niin kuin seuraava biisiä, mikä oli silleen niin kuin lähellä varmaan sitä, että mikä oli niin kuin se, mitä hän halusi
oliko se sulle sitten koko päivästä treeniä, kun siellä on kuitenkin tavaraa paljon? Kyllä siinä alussa mä niin kuin laitoin kaiken sivuun ja sitten oli opetuksia puukattu jonkun verran, mutta sitten vaikka se tosiaan siinä alussa näytti siltä, että ei tiedä, että tuleeko tämä toteutuu, niin kyllä mä siihen niin kuin panostin sitten. Niin kuin all in, joo. Joo, kun mä ajattelin, että se ei ole semmoista perus bluesia kuitenkaan, että siellä on sitä tavaraa. Joo, kyllä se. Kyllä niin kuin pelottavia biisejä Ehdottomasti. omasta näkökannasta niin kuin soittaa. Joo, ja vaikka tavallaan tunsi monet biisit niin kuin silleen soundiltaan kuunnellut bändiä, niin ei ollut kuitenkaan silleen kokonaisia biisejä ottanut haltuun ikinä. Että just omien oppilaiden kanssa ehkä jonkun riffi sieltä, riffi täältä, jotain niin kuin tekniikoita soolosta, mutta ei silleen niin kuin kokonaista biisiä. Se on kuitenkin oma se ehkä niin kuin iso haaste oli se, että se muistaminen. Sitten siinä kuitenkin tuli aina lisää ja lisää biisejä, että saatiin niin kuin koko setti tavallaan kasaan. Kun rupesi treenaamaan uutta biisiä, niin ei voinut vaan unohtaa vanhaa, että koko ajan piti niin kuin kasvattaa sitä tavallaan aika pienessä ajassa kuitenkin. Se Megadethin materiaali on vielä semmoista, että se niin kuin vaihtuu biisin sisälläkin osioita ja tempoja ja se on niin kuin elävää. Että itse olen fanittanut pikkupojasta asti, että tämä Peace Cells on edelleen ehkä se rakkain levy, johtuu siitä, että se on. Ja itse asiassa ensimmäinen keikka Megadethilla oli 88 Lepakossa. Joo, niin se kerroit. Joo, ja se löytyy muuten YouTubesta, se voi nähdä, se on siellä. Mä en kyllä tiedä, miten se on silloin äänitetty. Niillä on täytynyt olla bussin kokoiset VHS mukana, mutta joo. Mutta tiedän niin kuin sille, että se on niin äärimmäisen haastavaa materiaalia. Ja mähän tietysti suomalaisena menin heti katsomaan niitä palautetta. Okay, yeah. Koska fanit suhtautuu erityisen tulenpalavasti aina tämän Daven vieressä seisovaan soittajaan, kun siellä on niin iso tontti. Kyllä. Sieltä tuli aika kova hehkutusta. Miten sulla itsellä semmoinen olo oli, tai se mitä mä näin? Mä kävin katsoa useammassa paikassa, ihan suomalainen aina miettii, mitä meistä ajatellaan. Kaikki, että kuka tämä siis se oli se yleinen palaute, että kuka tämä kaveri on. Ja sitten tuli niin kuin hyvä, että tämä on kova kaveri, mutta kuka se on. Ja sitten jotkut tuli opettamaan, että kuuntele Wintersania. Se oli se yleinen kuvio siellä. No kyllähän siinä piti niin kuin muistuttaa itse, että pää kylmänä ja ei tavallaan hetkahda siitä, että minkälaisia vaan kommentteja varmasti tulee suuntaan ja toiseen. Ja tavallaan se oli toisaalta kiva, että se pidettiin salassa niin pitkään se mun tulo siihen, koska se oli myös niin kuin epävarmaa aika viime tinkaan, että tarvitseeko oikeasti. Että sitten se oli niin kuin päivää ennen sitä ekaa keikkaa, kun se julkistettiin oikeasti. Että ei tavallaan ollut silleen, että olisi ollut mahdollisuutta lukea kenenkään kommentteja ennen sitä, kun sitten oli se eka keikka. Et silleen sai aika tavallaan kuitenkin levollisin mielin valmistautua siihen ja keskittyä nimenomaan siihen niin kuin tekemiseen. Ei ole mitään somemekkalaa joutunut käymään läpi. Joo. Se meni ohi, se eka leki ja sen jälkeen ilmeisesti tämä niin kuin vakinaistui. Joo. Sitten Kiko ja Dave sopi siinä sitten, että miten haluaa jatkaa. Ja mä olin toki iloinen sitten, että he halusi käyttää mun palveluksia jatkossa. Joo. Sä olit antanut hyvän näytteen siellä. Onko jatkosta mitään, mitä voi sanoa niin kuin kiertoja tai mitä on suunnitelmia? Kyllä tässä paljon suunnitelmia jo pitkällekin. Ehkä niin kuin tästä vuodesta voi sanoa sen, että nyt lähdetään huhtikuussa Etelä-Amerikkaan. Itsellä ensimmäistä kertaa sinne, niin se on niin kuin kiva päästä näkemään, että minkälainen meininki. Ja Megadethilla on siellä niin kuin ihan valtavat. Se on melkein niin kuin kotiyleisö heille Etelä-Amerikkaan. Onko niin, sä et ole itse koskaan esiintynyt Etelä-Amerikassa? Meksikoon ollaan päästy Winterhanin kanssa, mutta ei sen pisemmälle. Että sinänsä siinä on varmaan paljon uutta ja toki niin kuin sitten keikkapaikkojen koko on ihan erilainen. Siellä on esimerkiksi Buenos Airesissa taitaa olla 15 000 keikkapaikkoja, kolme keikkaa peräkkäisinä päivinä ja olisiko kaikki myyty loppuun jo niin kuin tässä vaiheessa. Keikkaan on vielä kuitenkin hyvin aikaa tässä. Mutta siellä on tosiaan huhtikuu ja sitten tullaan hetkeksi pyörähtään kotona ja sitten koko kesäkuun Eurooppaa, tehdään festareita jonkun verran. Onko Suomi? Ei ole valitettavasti Suomi. Viime vuonna oli pari Suomen festareita. Nyt siinä on enemmän niin kuin omia klubikeikkoja ja tuo niin kuin Keski-Euroopassa. Sitten toivotaan, että ensi vuonna olisi sitten taas Suomi. Mä yritän siihen vähän niin kuin
työntää korttia. Niin. Niin. Päästä meille sitten saunomaan. Niin. Ja niin se on kesäkuu, klubikeikkoja, festareita. Sitten taas pieni pyörähdys kotona ja sitten lähdetään jenkkeihin. Se on tulossa paljon jenkkikeikkoja sitten siihen loppukesälle syksyllä ja sitten toi loppuvuonna mahdollisesti vielä sitten Australia, Aasia. Okay. Levyn teosta ollaan myös ruvettu puhumaan, että sitten varmaan tässä ehkä sitten rundien aikana tai ehkä jo ennenkin ruvetaan vähän katselemaan, että minkälaista matskua siellä voisi olla sitten tulossa seuraavalle. Miten onko biisin kirjoittaminen semmoinen, että sitä ehditään tehdä niin kuin rundin aikana? Sehän ei kaikilla onnistu. Joo, kyllä musta tuntuu siltä, toki ei tällä niin kuin edellisellä rundilla ei ollut biisin kirjoitus, mutta kyllä siellä niin kuin paljon jamihuoneessa ollaan yhdessä ennen keikkaa, soitetaan biisejä läpi ja paljon semmoisia niin kuin keskusteluja ja rakentavia miittejä siinä rundin mittaan, että en näe, että miksi se olisi yhtään vaikeaa sillä porukalla työskennellä niin kuin rundillakaan. Joo. Siinä on kuitenkin niin hyvä sitten se tiimi ympärillä, joka hoitaa paljon semmoisia niin kuin käytännön asioita, että ei tarvitse itse niin kuin huolehtia kovin monesta muusta jutusta kun että on paikalla ja soittaa, niin kyllä mä luulen, että se on myös se biisinkirjoitus on niin kuin optimoitu siellä. Niin se on aina, kun on iso bändi, iso produktio, niin siihen jää sitä, saa keskittyä vähän niin kuin siihen. Niin se on kyllä toki. Oma juttu, se on varmasti hienoa, että ei ole aina rouda kaikkia kamoja itse. Joo. Joo, se on, kuulostaa makealta, siis teillä on niin kuin vuosi pulkassa käytännössä. Joo, ja vähän pisemmällekin, mutta tuon verran nyt voi sanoa, että mitä on niin seuraavaksi tulossa. Hypätäänkö Winter Suniin? Joo. Se oli mun mielestä ainakin Suomessa ja kyllä tietysti teidän fanikunnassa niin oli vähintäänkin yhtä iso kohdus tämä, että Jarilta tuli yhtäkkiä postaus sinne, että nyt on tulossa. Joo. Tai on 2. Nyt jo. Kyllä. Onko siitä kuinka kauan, kun se äänitettiin? 2006 aloitettiin äänittää, muistan hyvin ne sessiot. Tuli pyörittyä studiolla ja ihan innoissaan katsottua rumpuäänityksiä ja sitten osallistuttua tietty itsekin osittain kitaraäänityksiin ja oltua mukana monessa niin jutussa jeesaamassa siinä. Nyt oltiin tässä just muutama päivä sitten orkkisporukalla kuuntelemassa Jarin luona valmis levy, niin oli se aika niin kuin semmoinen vähän meinasi tippa tulla linssi, että nostalginen juttu ja tavallaan, että kyllä siitä respektit Jarille, että hän on nyt niin kuin saanut vihdoin levyn valmiiksi ja hänellä on ollut se visio niin kuin koko tämän ajan. Toki tässä on ollut kaikenlaista tapahtunut ja muutakin on tehty kuin vain sitä levyä. Toki bändi on käynyt keikoilla ja tullut välilevyä tähän. Niin, Forest Seasons muun muassa. Joo, itse tykkäsin. Mulla on se autossa, se on niin kuin vakiovarusteena niin siellä. Mä ikinä muista biisin nimiä, mutta se on se Blast-biisi, Winter, se Death. Se on tää niin Loneliness on Winter ja sitten toi, ei muista itse. Niin, kun se pyörii vaan se, en mäkään sitä kansia kato. Se lopetus on Eternal Darkness on. Joo, se miten se biisi loppuu, mulla tuli aina kylmät väreet. Se on huikea, ihan huikea biisi. Mutta joo, se koko Winter Sunin saaga on ollut mun mielestä, se on ollut mielenkiintoinen katsoa, koska kun me tehdään paljon yhteistyötä, ollaan tehty yhteistyötä, mä oon nähnyt sen vähän niin kuin aina molemmilta puolilta. Ja kun katsoo tavallaan sen somemyllytyksen, mikä tästä odotuksesta on tullut, ja sitten taas tietää niin kuin teidän puolen ja etenkin Jarin, niin mä tiedän, että Jari on varmasti myös aika paljon väärin ymmärretty siinä. Mä voisin kertoa sellaisen anekdootin tästä, koska mähän olen kuullut tämän Time 2-levyn. Me yritettiin muistaa, mikä vuosi se on, mutta me ei muistettu itsekään. Siitä on niin kauan. Siitä on jo aika. Joo, tässä on semmoinen tarina, että me oltiin Teemun kanssa Seinäjoella. Ajeltiin useampi tunti Suomen Seinäjoelle ja siellä kitaraklinikka. Ja sitten seuraavan päivänä ajettiin takaisin Helsinkiin. Ja osa sun laitteistosta oli Jarin, oliko vahvistinta tai... Taisi olla joku pääte, olisiko ollut kaappikin. Joo, ja päätettiin, että palautetaan ne siinä samalla. Ja mä muistan, kun me ajettiin Jarin luo sen kämpille, ja se soittikin, että se on jossain ruokakaupassa. Ja me käytiin hakemaan sen ruokakaupasta mukaan pakettiautoon, kassit siihen, mentiin sen pihaan, kannettiin sinne kerrostaloon ne
yksiöön ne kamat. Ja mä en voi unohtaa sitä, kun mä kävelin siihen Jarin kämppään. Mä en ole nähnyt ikinä mitään vastaavaa. Se niinku tavallaan konkretisoi mulle sen, niinku, miten kaikki on vaan musaa. Et hän on niinku, musa on se kaikki. Et sille ei oikeasti mitään väliä, tuleeko siitä fyrkkaa tai mitään, vaan se on vaan niinku musa. Eli siihen kämppään kun kävelin, se oli yksiö. Se oli tämän kokoinen tila suunnilleen, missä meillä on tämä studio. Siinä ei ollut mitään muuta kuin sänky ja heti sängyn vieressä oli miksauspöytä ja ne lähimonitorit. Jari oli itse vetänyt akustolevyllä koko sen huoneen, eristänyt ja ne huoneen yläosat, siellä oli hyllyjä ja ne oli täynnä kitaralaukkuja. Joo, kyllä. Ja sitten siitä pääsi ryömimään keittiöön. Ja sitten siinä oli semmoinen, mä en tiedä oliko se siivouskoppi vai vaatekomero, mutta sinne meni hirveä määrä johtoja ja se oli täynnä servereitä ja tietokoneita. Se oli ihan uskomaton se. Ja sitten mä muistan, kun me tuotiin kamat sinne sisään, Jari sanoi, no hän on itse asiassa just miksaamassa tätä, että haluatko kuulla levyn? No minähän sen kuuntelin. Mutta turha tulla uhkaille ja kysyä, minkälainen se en muista enää. ja eihän se ihan vielä valmis silloin ollut, että se Jari oli varmaan siihen aikoihin niin kuin, päässyt siinä miksauksessa jonkun verran eteenpäin, mutta samalla sitten ehkä kuitenkin tavallaan taidot koko ajan karttu ja sitten myös se visio niin kuin ehkä kasvovuosien varrella että, ja selkisi se, että mitä sen haluaa lopulta olevan ja myöskin, että miten sen osaa tehdä loppuun asti, että nyt vasta tuli tavallaan se semmoinen. Ja kyllä mä muistan siis silloin jo niitä raita ja sitä tavaramäärää, kun mä katsoin sitä näyttöä, se oli hämmentävä. Mutta kyllä se siltä kuulostikin. Se tuli niinku, se on massiivinen oli. Mulle jäi ne tietyt soundit ja semmoiset mieleen, mutta levy joudun kyllä kuuntelemaan. Kannattaa se kuunnella. Uudestaan. Mut lähinnä halusin tuoda vaan sen esiin niinku katsojille sen, että se mitä näkyy ulospäin ei ole aina se totuus. Et Jaristakin puhutaan kaiken näköistä, mutta ja se tulee siitä odottamisesta, kun ihmiset haluaa sen heti. Mutta Jari ei oikeastaan kiinnosta, silloin se tulee täältä sisältä se visio ja sitten kun se on valmis, se on valmis. Ja mäkin juttelin hänen kanssaan, se kuuntelee ja juttelee sujuvasti siinä, ei estä sitä, mutta samalla tuli selväksi se, että siellä on kuitenkin niin selkeä se idea, mihin halutaan viedä, että se ajaa sitä hommaa ja se, että se tulee ulos sitten, kun se on valmis ja se on valmis sitten, kun hän on sitä mieltä. Kyllä. Et se oli semmoinen, se oli niinku semmoinen niinku soittajan Uber. Se oli vedetty niin ekstriimiin se homma. Yksi tämmöinen asia, joka jäi niinku, se on palannut mun verkkokalvoille. Siinä mä vasta tajusin, kuinka hän on niinku sitoutunut siihen hommaan ja se musa on kaikki. Kyllä. Kaikki sitä hommaa. Mutta äänitettiinkö se Time 2 materiaali samaan aikaan kuin 1? Aika lailla joo. Että biisit oli sävelletty kyllä silloin 2006 mennessä. Toki sinne on niin kuin sit lisäilty, on tullut niin kuin vielä lisää vuosien varrella, että se on paisunut se projekti ja ollut niin kuin kunnianhimoinen. Ja ei varmaan se visio vielä silloin ollut se aikanaan, ei Jari tiennyt, että niin kuin, kuinka iso siitä lopulta tuleekaan, veikkaisin. Mutta tosiaan... Se on mun mielestä luonnollista. Niin. Jos hän on tänä päivänä edelleen samaa mieltä kuin oli 2006, niin se ei musiikin tekijälle käy niin. Niin toki, mutta toisaalta kyllä se niin kuin ehkä jotenkin tuntuu ajattomalta. No pun intended. se levy. Et silleen biisit kyllä niin kuin, mun mielestä on kestänyt sitä aikaa ja nyt kun se tuotanto Jari on saanut sen semmoiseksi kun se on aina halunnut, että nyt hänellä on ne taidot ja työkalut löytynyt, millä sen saa sellaiseksi, niin isot propsit hänelle siitä. Mutta tosiaan 2006 niin kuin äänitettiin pohjaraidat ja sitten jotain kitaroita vuosien mittaan sitten vedettiin uusiksi paremmalla soundilla ja tälleen, että sit on niin kuin, sitten pikkuhiljaa aina jotain paikkailtu siellä täällä. Joo. Ja miten se on nyt se julkaisuaikataulu oliko siitä selkeyttä jo? Joo, eli tarkoitus on tehdä vähän samantyyppinen
niin kuin ennakkomyyntikampanja, kun oli tällä Forest Seasonsilla. Joo. Eli aloitetaan nyt maaliskuun alussa ja sitten porukalla on mahdollista ennakkotilata Time 2, jossa on sitten mukana kanssa paljon muuta bonusmatskua, Joo. paljon sellaista, mitä porukka ei ehkä osaakaan odottaa. Okay. Niin fanina näin itsekin, niin siellä on paljon makeita juttuja tulossa myös Time 2 lisäksi. Toki se on niin kuin se helmi siinä paketissa, mutta samaan tyyliin kuin Forest Seasons, että meillä on yksi iso paketti, semmoinen niin kuin Ultimate fanipaketti, missä on paljon sitten musaa ja kaikkea muutakin matskua samassa ja sitten tehdään se kamppis. Me ollaan nyt nimetty se uudestaan enemmän niin kuin ennakkomyyntikampanjaksi, koska tämä crowdfunding oli vähän semmoinen, niin kuin, että se ei ollut ehkä niin selkeästi kommunikoitu silloin viime kampanjassa, että mitä tässä, niin kuin, mikä on ajatus, että ennakkomyydään tuotetta ja sitten kerrottiin se, että tarkoitus on käyttää enää rahat jossain vaiheessa, sitten tehdään tämmöinen Wintersunin headquarters tai paikka, missä sitten pystyy tekemään musaa paremmin ja se on edelleen ajatus, että tästä Time 2 kampiksesta myöskin kyllä ne rahat varmasti menee sinne niin kuin musan tekoon takaisin. No joo, se mitä näin tosiaan siitä Jarin touhussa on täysin varmaa. Se ei poistu, se kaikki on sitä vaan. Joo. Mutta se on tosiaan aikataulu, että ensin on se kamppis samalla lailla kuin Forest Seasonsin kanssa ja sitten niin pian kuin mahdollista sen jälkeen, niin sitten Nuclear Blast-levyyhtiö julkaisee sitten fyysisen ja siinä päivänä kun tulee fyysiset, niin sitten nämä ennakkotilaajat saa myös sitten sen meidän oman ison paketin, jota me myydään eksklusiivisesti tässä kampiksessa. Itseäni ajatellen, tuleeko siitä vinyyli? Kyllä mä luulisin. Joo. Mä en tiedä tarkalleen, mitä on keskusteltu Nuclear Blastin kanssa, mutta kyllä olettaisin, että tulee vinyyli, varsinkin kun se hieno kansi, niin varmasti toimii isompana hienosti kanssa. Ja sinne niin kuin johonkin varmaan loppukesään, alkusyksyyn viimeistään se julkaisu niin kuin näillä näkymin osuisi. Ja ilmeisesti bändi sitten aktivoituu. Onko siitä mitään, mitä voi sanoa? No ei nyt olla ihan niin kuin sen tarkemmin suunniteltu vielä, että niin mä oon ymmärtänyt, että Jari haluaa jatkaa niin kuin levytekoa, koska on nyt niin hyvä flow siinä ja hän on saanut paljon aikaan. Niin, ja siellä on kuitenkin vielä niin kuin 4 muuta levyä lisäksi, mitä hän on jo työstänyt, että hän haluaa jatkaa sitä niin kuin nyt. Että ei välttämättä lähetä keikoille nyt ainakaan. Sullakin on kiireitä, niin kuin just sanoit, että melkein vuosi puukattu. Joo. Niin sopii varmaan omaan. No itselle sopii. Kuvioon. Katsotaan sitten jossain vaiheessa, kun näyttää siltä, että Jari on valmis lähteen keikoille, että mikä on muiden aikataulu, mikä on Nightwishin aikataulu, mikä on Megadethin aikataulu. Ja sitten meillä... Te olette tosiaan liittyneenä aika moneen isoon nimeen tällä hetkellä. Joo. Ja sitten toisaalta on hyviä tuuraajatuttuja myöskin, joita on käynytkin soittamassa sitten siinä jo aikaisemmin. Että eiköhän se jotenkin saada järjestettyä sitten. Joo. No se on hyvä, että on tämmöinen ongelma, positiivinen ongelma.